kaverien luokse, jolla on erittäin hyviä ideoita. Terve, Harri. Tulitko syömään silakoita? Mulla on sulle tuolla vastapyydystetty saalis. Monellehan aaton tunnelma ja juhla-ateria on joulussa se juttu. Mitähän sinne kuusen alle laittais? Oletko kysynyt joltain lapselta jo lahjaideosta? Anna-Hanni, näytetään. Mitä mieltä olet, Harri? Eikös joulun paras lahja olekin leikki ja leikkimisen ilo? Harri, sinulle on puhelu.